niin, nyt mulla on täällä magneettikalasta. Mä oon. Siinä on noin. Ja tuonne mä oon heittämässä. Ja tässä on vähän niitä, joita me ollaan jo saatu. Niitä on aika paljon. Plus vielä 5 senttiä. Tän 2 semmoista 5 senttistä on tullut. Ja nyt me aloitetaan niitä. Oottakaa. Niin. Tää on nyt kunnolla kiinni. Ja oottakaa vähän aikaa. No niin. Nyt mä tulin. Nyt se on siellä. Siellä se on. Ja joo. Nyt vaan tunnustella, että tulisiko mitään. Joskus. Ja. No niin. Ollaan saatu vähän lähemmäksi. Ottaa koko kiinni, että pääsee irti. Oh. Jos te ihmettelette tuossa kohtaa on jotain naruja. Niin on vissiin jotain mustia naruja. Meidän jää kiinni. Kun magneettikalasta ne ottaa ne kiinni, niin no ja nyt katsotaan tulisiko mitään. Ootapas. Ottakaa hetki. Ottakaa hetki. Tästä menee vähän autoja. No, mä voin näyttää mitä tuli. Tuo. Tärkennä joskus. Se on joku kivi. Tuli. Ei mitään. Joo. Ottakaa vielä hetki. Mä tosta pikkuhiljaa. Olen niin kuin. Ottakaa hetki. Niin. Odotan, että tulisiko mitään nyt tällä hetkellä. Oi himseletti mun jalka. Mun jalka oli kato yhvälliset, se ei nyt mene hirveen pitkä. Nyt mä otan teistä. No niin. Nyt katsotaan tulisiko mitään. Kato.